haluttu elää ihan normaalia elämää ja aktiivista ja on aina sanonut, että pystyy tekemään ihan mitä vaan. Hän oli kyllä ihan pikku vauva, kun sitten alkoi jotain, minä nyt muistaisi mitä siellä oli, jotain erikoisistuinta tai jotain semmoista. Et kyllä ne on tässä tutuksi tullut. Et kyllä äitinä tuntuu, että näistä apuvälineistä on kyllä niin paljon hyötyä ja apua, että voi elää sitä aktiivista elämää ja arkea ja tehdä ihan mitä muutkin. Jos mulla ei olisi turneeria, niin mä en esim. Pystyisi seisomaan ja sitten käydä esim. Vessassa. No sitten pyörätuolilla, niin sitten mä en oikein pystyisi liikkumaan. Apuvälineyksikössä käydään hakemassa ja just sovittamaan kaikki ja sitten just katsomaan, pitääkö ne vaihtaa. Yhdelle ihmiselle voi olla monta erilaista ratkaisua ja niitä mietitään aika tarkasti, että mikä valitaan. Ja sitten kun valitaan tuote, niin mietitään tarkasti oikeat säädöt sen asiakkaan kohdalla. Ne on helppo säätää, niitä on helppo käyttää. Sitten kun niitä tarvii säätää uudestaan, kun lapsi kasvaa, niin se on kanssa yksinkertaista tehdä. Niissä on selkeät ohjeet ja sitten aina ollaan mukana siellä ja koulutetaan näissä tilanteissa ihmisiä. No mä sanon, että kaikkeen elämään on tuotteita laidasta laitaan. Ei ne koskaan sitä sairautta poista tai syytä, minkä takia se väline on hankittu, mutta ne mahdollistaa, että sä pystyt niillä sun omilla resursseilla osallistumaan niin paljon. Se voi antaa sen mahdollisuuden osallistumiseen, osallisuuteen, omatoimisuuteen, muiden mukana liikkumiseen. Se on aika hieno hetki, kun näkee, että lapsen on hyvä olla ja vielä hienompi hetki, kun näkee niiden vanhempien ilmeen, kun ne katsoo sitä lasta, että nyt sen lapsen on hyvä olla.